Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Dissidenttiä. Kuten viime jaksossa jo lupailimme, tänään käydään läpi vähän tuota kultaista 80-lukua ja erityisesti 80-luvun alkua. Siellähän oikein rytinällä vuosikymmen lähti käyntiin, kun Urho Kekkonen päätti erota presidentin tehtävistä ja sitä ennen käytiin kovaa valtataistelua. Tästä keskustellaan tänään ja myös siitä Kekkosen jälkeisestäkin ajasta ehkä hieman. Kyllä. Kyllä. Vuosi 1981 oli todella Suomen historiassa käänteen tekevä, koska pitkä Urho Kekkosen presidenttikausi päättyi syksyllä. Hän joutui eroamaan terveydellisistä syistä tehtävästään. Ja tämä vuosi alkoi hallituspoliittisella kamppailulla. Syntyi hallituskriisi keväällä ja se tietysti osittain liittyi siihen, että tiedettiin, että ennenaikaiset presidentinvaalit ovat todennäköisesti tulossa. Mitä siinä oikeastaan tapahtui sitten, että koititteko te ostaa aikaa vai koititteko saada äkkiä erotettua hallituksen, että puolueellanne olisi paremmat asemat? No siinä oli kyllä aloitteen tekijänä Kalevi Sorsa sosiaalidemokraateista. Ja hän pyrki siihen, että hallitus vaihtuisi. No keskustan kannalta tämä tuntui myöskin kiinnostavalta ajatukselta, koska ajattelimme, että meidän asemamme presidentinvaaleissa voisi olla vahvempi, jos hallitus vaihtuisi. Ja silloinhan sitten syntyi hallituskriisi, joka näytti johtavan siihen, että Mauno Koiviston hallitus joutuu eroamaan. Huhtikuun 6. päivänä oli eräänlainen kulminaatiopiste. Se sattui olemaan YYA-sopimuksen vuosijuhla. Ja silloin oli Neuvostoliiton lähetystössä vastaanotto. Ja sinne sitten tuli tietoa siitä, että Mauno Koivisto oli antanut haastattelun, joka merkitsi sitä, että hallitus jatkaa toimintaansa. Tämän ilmoituksen ympärille sitten syntyi erilaisia tulkintoja. Syntyi se käsitys, että Mauno Koivisto ryhtyi uhmaamaan Urho Kekkosta, että Kekkonen oli kaatamassa hallitusta ja Koivisto asettui vastustamaan ja puolustamaan hallitusta. Ja tämä käsitys lyötiin läpi julkisuudessa. Se on näihin aikoihin saakka ollut, sanoisinko, vallitseva totuus kevään 81 tapahtumista. Minä olen yrittänyt hyvin monilla keinoilla kertoa, mitä oikeasti silloin tapahtui. Muun muassa julkaisin tämmöisen kirjan Suomen linja, jossa tarkkaan näistä asioista kerrotaan. Mutta sitten kirjoitin jopa näytelmän. 2016 kesällä esitettiin Pohjanrannan kesäteatterissa näytelmä Urho ja hänen kisällinsä. Satuitko sinä näkemään sitä? Kyllä, kävin katsomassa ja tupa oli täynnä silloin. Oikeastaan se on aika hauska juttu, että kun olet tunnettu ahkerana kirjoittajana, mutta se, että taisit tuon näytelmän itse kirjoittaa ja oliko niin, että jopa itse ohjasitkin sen ja näyttelit että aika monitaiturisusta on tullut vuosien aikana. Joo, se oli kyllä suuri menestys ja hän sai paljon julkisuutta ja tämä vaikutti siihen, että yleisöä tuli paljon. Ja siihen liittyi sitten henkilökohtaista dramatiikkaa sillä tavalla, että vähän ennen ensi-iltaa minulla todettiin sydämessä rytmihäiriö. Ja kaiken järjen mukaan olisi pitänyt peruuttaa ne esitykset, mutta kun tuhatmäärin lippuja oli myyty, niin ei sitä voitu tehdä. Minulla oli lääkitys, jolla valmennettiin tähän rytmin palautukseen ja oli tietysti hirvittävä riski, että lähdin esittämään tätä näytelmää. Nimittäin silloin oli 30 asteen helle. Meidän kesäteatteri katto on mustaa peltiä, se oli hyvin kuuma ja minulla piti olla peruukki päässä, niin että oli hyvin tukalaa näyttämöllä olla.
mutta niin tämä riski otettiin ja minä sitten Urho Kekkosta esitin. Katsotaanpa pieni pätkä siitä näytelmästä, juuri se kohta, jossa tämän kevään 81 poliittisen elämän tulkinnan kannalta oleellinen on esitettynä. Katsotaan. No, tee se. Ole hyvä ja istu. Minulla on toinenkin asia. Kaleri Sorsa otti minun yhteyttä ja kertoi, että sosiaalidemokraattien keskuudessa on suuri tyytymättömyys Mauno Koivistoa kohtaan, pääministerinä ja koko hallituksen toimintaa kohtaan. He eivät panisi pahakseen, vaikka hallitus vaihtuisi. Sorsa näyttää olevan nyt halukas itse tulemaan hallitukseen. Mutta Tiburia Sorsa halusi jäädä pois hallituksesta. No, hän oli ilmeisesti väsynyt edellisen hallituksen työn jälkeen ja halusi jäädä sivuun, mutta nyt hänen mielensä näyttää muuttuneen. Sorsa kai kuvitteli, että kun Mauno Koivisto joutuu pääministerinä vastuuseen maan asioista, niin hänen kansansuosionsa hiipuu. Mutta ei hän niin sitten käynytkään. Me keskustapuolueessa emme panisi pahaksemme, vaikka hallitus vaihtuisi. Sen toimintakyky on jo hyvin heikko. No, nyt sinun pitäisi ottaa yhteyttä Kaleri Sorsaan ja keskustella hänen kanssaan, selvittää, mitä he oikein ajattelevat ja suunnittelevat. Kyllä, näin tulen tekemään. Selvä. Näkemiin. Herra tasavaltais, valtioneuvos Martti Hietunen. Terve. Terve. On hyvin tärkeää, että minä saan tilaisuuden keskustella sinun kanssasi. Minä olen joutunut aikamoiseen tiiperiin. Mitä on tapahtunut? No, Mauno Koivisto sai sovituksi Kaleri Kivistön kanssa, että SKD:llä ministerit eivät äänestäkään hallituksessa näitä sosiaalietuuksien verolakeja vastaan, vaan että kiistat siirretään eduskuntaan. No, entä se Koiviston televisio haastattelu? Hän antoi siinä sen kuvan, että sinä olet kaatamassa hallitusta ja hän nojautuu eduskunnan tukeen. Eikö tässä ollut kysymys juuri Koiviston ja Sorsan välisestä valtataistelusta? No niin oli. Ja kun Kaleri Sorsa Uuden Suomen haastattelussa paljasti julkisesti, että hän on kaatamassa hallitusta, niin Koivisto ryhtyi vastaiskuun. Kuinka tämä vaikuttiin sinun syvissä? No sitä minäkin ihmettelen. Koivisto käänsi tämän sosiaalisen demokraattien sisäisen riidan mukaan perustuslailliseksi ristiriidaksi tasavallan presidentin ja eduskunnan välillä. Ethän sinä muutaman kiireliin asioiden purkua. Julkisuudessa on annettu se kuva, että sinä olet kaatamassa Koivistoa. Niin on annettu. Tämä on paskavirka. Minut on äväisty julkisuudessa ja minä en voi millään tavalla puolustautua. Sosiaalidemokraatit ovat kaataneet puolueen sisäisen riidan minun päälle. He olivat ensimmäisenä poikkeuslain jälkeen pyytämässä minua ehdokkaaksi. Ja nyt kohtelevat tällä tavalla. Minä olen täydellisesti epäonnistunut. Maassa on toimintakyvytön hallitus, jota pidetään keinotekoisesti pystyssä. Minä eroan tästä virasta viimeistään syksyllä. Niin, siinä näytelmässähän päärooleissa minun lisäkseni olivat Janne Kaisanlahti, joka esitti minua, ja Mikko Lampela, joka esitti maaherra Martti Miettusta. Tämä näytelmä sai todella suuren suosion ja paljon julkisuutta, mutta eihän se historian tulkintoihin juuri mitään vaikuttanut. Minä olen sitten jatkanut ponnisteluja niin, että seuraavana kesänä hän esitettiin näytelmä Manu ja minä, jossa sinä olit yhdessä pääroolissa. Kyllä, ei voi ainakaan yrityksen puutteesta syyttää, että olisit koittanut tuoda sitä toistakin näkökulmaa historiasta esille näiden kahden näytelmän myötä. Ja oikeastaan tuohon vielä liittyen Urho ja Kisälli näytelmään, niin sinustahan pyöri netissä semmoinen kuva, missä sulla oli kalju, semmoinen uimalakki päässä, ja ei siitä kyllä olisi huomannut, että sulla oli sydämen kanssa haasteita ollenkaan. Niin. Mutta niin. Palataan tuohon Manu ja minä -näytelmään, että tosiaan sehän itse asiassa ajoittui juuri Mauno Koiviston kuoleman jälkeiseen aikaan. Kyllä, ja silloin jotkut olivat huolissaan, että se on sopimatonta esittää tällaista näytelmää. Mutta sehän oli hyvin korrekti Mauno Koivistoa kohtaan, koska nimenomaan Mauno Koiviston rooliin liittyviä vääriä tulkintoja siinä
siinä pyrittiin korjaamaan. Tämä näytelmän pätkä, jonka me juuri näimme, niin sehän piti sisällään historiallisen totuuden. Ja itse asiassa Mauno Koivisto itse on todistajana siinä Manu ja minä -näytelmässä, jossa hänen roolinsa asettuu oikeaan valoon. Pidämme tässä pienen tauon ja tauon jälkeen sitten esitämme pari videoklippiä, jotka aikanaan näytettiin siinä Manu ja minä -näytelmässä, ja jossa itse asiassa Koivisto itse todistaa, että tuo Urho ja hänen kisällinsä -näytelmän tulkinta on oikea. Kyllä. Mennään tauolle. Mennään tauolle. Tervetuloa takaisin seuraamaan Dissidenttiä. Tuossa ennen mainostaukoa me, Paavo, keskusteltiin Mauno Koivistosta ja Urho Kekkosesta, ja erityisesti nyt tästä ajasta, kun Urho Kekkonen, sanotaan, että hän koitti kaataa hallitusta, mutta Mauno Koivisto ei tähän suostunut, ja Mauno Koivisto ryhtyi vastustamaan ja uhmaamaan Kekkosta. Ja puhuit tuosta 6.4.81 tehdystä haastattelusta Katajanokalla, jossa Mauno Koivistosta on ehkä annettu se erilainen tulkinta nyt, ja se on jäänyt elämään. Niin, on annettu juuri se tulkinta, jonka sinä juuri esitit, että Kekkonen kaatoi Koivistoa. Tämä mielikuva haluttiin antaa. Tämä tehtiin sillä tavalla, että kun Hannu Lehtila haastatteli 6.4. Katajanokalla Mauno Koivistoa, se oli pitkä haastattelu, niin se esitettiin televisiossa vain kerran. Ja sen jälkeen sen alusta ja lopusta leikattiin pois kaikkein tärkein asia. Eli se, missä kerrottiin, mistä oli oikeasti kysymys. Silloinhan tilanne oli sellainen, että Kalevi Sorsa ja Mauno Koivisto kävivät keskinäistä valtataistelua, muun muassa presidenttiehdokkuudesta. Ja Sorsa oli antanut edellisenä päivänä, 5. päivä, Uuteen Suomeen haastattelun, joka osoitti, että hän on kaatamassa hallitusta. Ja Koivisto ryhtyi tosiasiassa puolustamaan omaa hallitustaan Sorsaa vastaan. Tuon Katajanokan haastattelusta, siis alusta ja lopusta, leikattiin pois olennaisin. No, meillä on nyt tilaisuus Alfa TV:n katsojille näyttää nämä vajaan minuutin mittaiset pätkät. Pannaanpa tämä pyörimään. Katsotaan ja jutellaan lisää sitten. Kyllä. Pääministeri Koivisto, ilmoititte tänään, että te ette tee sovepaketista luottamuskysymystä. Mikä saa tehdä tälle kannalle? No, lentopallopelissäkin joskus puhutaan, että kuviot muuttuivat. Mikä nyt on muuttunut? No, tähän tuli monenlaista kuviota tähän tilanteeseen. Millä mielellä te nyt jatkatte työtä? Minä jatkan sillä mielellä, että tästä on tullut, tähän tilanteeseen on tullut uusia mielenkiintoisia piirteitä. Mitkä ne ovat? Pelin kuviot ovat vähän muuttuneet. On tullut monenlaisia uusia kuvioita. Pelataanko presidentti? Niin ne kertovat. Ja minua tietysti kiinnostaa katsoa, että selviänkö minä tästä pelistä. Mutta tämä on semmoinen mielenkiintoinen, tai sanotaan tästä tilanteesta, jossa me olemme. Tästä tulee semmoinen mielenkiintoinen vaikeutettu peli. No niin, tässähän se oli selvästi sanottuna. Ja tulkinnatkin olivat välittömästi selviä. Eli Helsingin Sanomien pääotsikko seuraavana päivänä oli, että Koivisto antoi takaisin Kekkoselle, että hän puolusti hallitustaan Kekkosta vastaan. Tällä tavalla mediassa luotiin tämä valheellinen mielikuva, joka on edelleen yleisesti vallalla. Vain historiaa tarkemmin tuntevat ihmiset tietävät, että tosiasiassa oli kysymys Sorsan ja Koiviston välistä valtataistelusta, ja Koivisto puolusti omaa hallitustaan Sorsaa vastaan. Niin, tässä oli aika mielenkiintoista tuossa haastattelussa, että Mauno Koivistohan oli tosi intohimoinen lentopallon pelaaja, ja hän vertasi politiikkaa tämmöiseen peliin, lentopallopeliin, ja siitä selkeästi tuli esille se, että vallasta oli kyse ja kyllä, valtataistelusta. Kyllä, ja että pelin kuviot olivat muuttuneet, koska oli ollut tämä kysymys hallituksesta, hallitusyhteistyötä, tulopoliittista ratkaisusta. Se oli se, mikä esitettiin myöhemmissä haastatteluissa.
ja niissä myöskin oli Koiviston kommentti, jonka mukaan hallitus nauttii eduskunnan luottamusta ja rakennettiin vastakkainasettelua tasavallan presidentin ja eduskunnan välille. Tämä oli se, mikä mielikuva haluttiin antaa julkisuuteen, mutta tosiasiassa siis kysymys oli valtataistelusta Sorsan kanssa. Jo tämähän myöskin myöhemmin on sitten tullut vahvistetuksi, kun vuonna 2000 Mauno Koivisto antoi pitkän haastattelun Hannu Lehtilälle. Ja siinä haastattelussahan kysyttiin, että mikä tilanne oli silloin keväällä, mikä oli Urho Kekkosen rooli. Niin siinähän Koivisto toteaa, että Urho Kekkonen oli ilmeisesti tullut siihen tulokseen, että hänen asemansa on käynyt kestämättömäksi senkin takia, että hänellä oli niin heikkoa kannatusta omiensa keskuudessa. Tässä oli selvä viittaus Sorsaan ja että hän jo katseli muita vaihtoehtoja. Ja kun sitten Lehtilä kysyi, että mikä se tilanne oli, kun te sanoitte, että olitte kysynyt vaimoltanne, että oletko sinä sotilaan vaimo ja kävit taisteluun, niin mistä oli sitten kysymys? Niin Koivisto vastasi tavalla, joka osoittaa selvästi, mistä silloin oli kysymys. Oli kysymys valtataistelusta Sorsan kanssa. Katsotaanpa tämä pätkä. Se on hyvin selvää selkosuomea tämäkin. Niin kyllähän minun piti siitä lähteä, että se johtaisi eroon Suomen Pankista. Tai minä olin jo varustautunut siihen, että seuraava vaihe olisi ollut, että minä olisin jättänyt eroanomuksen. Mutta en siitä. En pääministeritehtävistä, mutta olisin ilmoittanut, että minä jätän eroanomuksen Suomen Pankin pääjohtajan tehtävästä. Eli että sinne minä en mene takaisin. Eli että vaihtoehdot ovat sitten toiset. Siis jos vielä kertoo nämä vaihtoehdot, niin mitä ne olisivat olleet? No ilmeisesti minulla ei olisi muuta paljon vaihtoehtoa ollut kuin se, että ryhtyä sitten varsinaiseksi poliitikoksi, mitä minä olin yrittänyt siihen asti välttää joutumasta sellaiseksi. Eli siis ottaa poliittista kantaa poliittisessa tilanteessa ja lähteä siitä, että jonkun ajan kuluttua tulevat vaalit. Niin, siinähän se tuli. Eli kun Lehtilä kysyi Koivistolta, mitkä olivat vaihtoehdot, niin hän sanoi, että vaihtoehtona oli, että hän olisi eronnut Suomen Pankista. Jos hänen hallituksessa olisi kaadettu, hän olisi irtisanoutunut Suomen Pankin pääjohtajan tehtävästä. Hän ei sinne mene takaisin, vaan että hän olisi sitten ryhtynyt varsinaiseksi poliitikoksi. Ja sitten olisivat olleet edessä vaalit. Tämän saman asianhan on kirjannut myös Matti Ahde omaan kirjaansa Sähkömies. Hän oli silloin eduskuntaryhmän puheenjohtaja ja on kertonut puoluetoimikunnan kokouksesta. Sinulla on Susanna siinä kyllä siitä pieni pätkä. Tehän olitte pitkään Matti Ahteen kanssa eduskunnassa työtovereita ja luen täältä hänen kirjastaan Sähkömies pienen pätkän. Tässä sanotaan, että Koivisto uhkasi ilmoittautua puheenjohtajakilpaan kesän 81 puoluekokouksessa, jos puolue nyt kaataisi hänen hallituksensa. Niin, tässä on siis aikalaisen todistus, Matti Ahteen todistus, että puoluetoimikunnan kokouksessakin tämä asia oli tullut esille. Eli nämä kaksi videoklippiä osoittavat selvästi, että Urho ja hänen kisällinsä näytelmän tulkinta oli oikea. Eli Kalevi Sorsa pyrki kaatamaan Koiviston hallituksen. Koivisto ryhtyi taistelemaan Sorsaa vastaan ja puolusti hallitustaan. Ja vielä vuoden 2000 haastattelussa kertoo, että jos Sorsa olisi onnistunut kaatamaan hänen hallituksensa, niin hän olisi eronnut Suomen Pankin pääjohtajan tehtävästä ja pyrkinyt puolueen puheenjohtajaksi. Ja sitä kautta sitten presidentti ehdokkaaksi. Tämä on hyvin selvää kaikki, mutta vuosikymmenten ajan on elänyt se tulkinta, joka silloin tahallaan synnytettiin. Ja
tällä tavalla on halvennettu Urho Kekkosta, saatettu hänet huonoon valoon ja peitelty sosiaalidemokraattien sisäisiä riitoja kaatamalla ne riidat Kekkosen päälle, niin kuin tuossa Urho ja hänen kisällensä näytelmässä totesimme. Niin ja pohjimmiltaanhan tässä oli kuitenkin siitä presidenttipelistä kyse, että kaikki tiesivät, että pian tulee presidentinvaalit ja se, että se sisäinen valtataistelu sosiaalidemokraateissa oli tässä kaikessa taustalla. Kyllä, mutta 80-luvulle on tyypillistä muutoinkin se, että sosiaalidemokraateilla oli silloin johtoasema maassa ja tiedotusvälineissä hyvin vahva asema. Silloin synnytettiin monessa asiassa julkisuuden kautta tulkintoja, jotka eivät pidä paikkaansa. Ja monet ihmiset eivät ota tätä huomioon, vaan pitävät edelleen täytenä totena niitä julkisuuteen silloin syötettyjä valheellisia käsityksiä ja mielikuvia. Kyllä, mutta sinulle jos jollekin on tullut tutuksi tämä mediapeli, että sinänsä nyt kun katsoo taas siitä eteenpäin ja tästä hetkestä taaksepäin, niin kyllähän se media saa tietenkin asiat näyttämään tietyllä tavalla. Kyllä. Tähän liittyy sitten asia, johon olemme jo aikaisemmin puuttuneet ja jatkossa puutumme edelleen, että silloinhan NKP ja KGB puuttuivat aika voimakkaastikin näihin presidentinvaaleihin ja myös siihen, minkälainen hallitus presidentinvaalien jälkeen muodostetaan. Ja silloinhan Jaakko Kaleela kävi Koiviston puolesta keskusteluja KGB:n edustajan kanssa siitä, kuka sopii ulkoministeriksi, kuka pääministeriksi, millainen hallitus pitäisi muodostaa. Ja samaan aikaan Sorsa kävi vastaavia keskusteluja Moskovassa. Nyt kun on syytetty Urho Kekkosta suomettumisesta, niin ei tällaisiin menettelyihin Kekkosen aikana koskaan alennuttu. Mutta näihin asioihin me palaamme sitten tulevissa jaksoissa. Kyllä, näihin palataan, mutta ihan loppuun kysyn vielä sen verran, että kävitkö sinä näitä neuvotteluita? Koska yleensä on syytetty siitä, että keskusta nimenomaan oli rähmällään Neuvostoliittoon päin. En käynyt. Minähän olin Neuvostoliiton silmissä silloin persona non grata, ja he toimivat yhdessä sosiaalidemokraattien kanssa minua vastaan. Hyvä selvennys tähän. Ja ensi viikolla sitten palataan dissidentin jaksossa näihin samoihin tunnelmiin, mutta vähän myöhempään 80-lukuun.